huomenta kello 3:30. Lento kohti Sloveniaa. Tiedossa viikon aktiiviloma, paistingia, kaikkea muuta. Yhteensä 10 henkeä. Münchenissä syöty aamu edellisen reissun videoita valmiiksi. Oottelee siellä sitten reilu tunti. Ei se nyt ihan putkeen se auton vuokraus mennyt, et mä en tiedä ukottiko ne meikäläiset. Nyt ihan hirveesti juotu mun merkeissä. Täytävä tankkaamassa.